Tästä tehdään vielä paljon. Kuka joku apuu? Anotto! Vielä paine Antte vaan! Paine! Tuki! Toivo tuki sinne! Alla pallo! Ota kultaa keltainen! Kävely, hyvä! Ja heti kääntyy, hei keltainen, heti valmiina! Keskimmälle ja alas. Antti, älä tiputa liikaa. Ota se syöttölinja veskarille sit pois. Ja nyt välissä. Jes, Eetu suona! Jalmaa manut mennään! Ei oo Antti nyt hätää. Ei vielä korkaa. Älä korkaa. Nyt voit korkaa. Kääntyy! Vielä vaan! Hei, tukki! Apu asti! Nosta linja ylemmäs, missä tuomari on miltä. Ei, sitten tuossa. Siihen, ylemmäs. Siihen, ylemmäs. Paine! Sille ketä puolustaa vaan, jees. Tansku alas. Ja keskelle. Jees. Anna ne pelalaidelle. Liikkeellä heti. Vielä vaan Ivari. Keskusta on ihan järkeä. Apuja! Pojat nostaa vaan ylös. Pojat. Ivar Sarnis. Se ei taas mieti, missä vaste on, jos täällä ketä vaste on ylemmäs. Leve! Tansku! Tansku! Mä mennä sisään, jees, ei nyt se pelaa. Ja nyt keskusta siinä, Leo vaan ujaa liikkeen. Loppuun asti! Pelaa nyt loppuun asti! Toivo ylös vaan! No niin, Manu, mennään! Hyvä oli, Manu! Eetu perään! Rauhassa! Leveä! Enni, levitä! Jali täällä on, hei, porukkaa! Enni, ketä? Jalla vaan laite! Kato se, ettei saa sille pelattua. Hyvä, just näin. Jali, Niilo, taas se kenttää. Se pakko kollegeita käsitä eteenpäin. Peli heikka, vaan. Tämä on noin laidalla. Jäpi! Mä lukas! Matja, syntää voitaisiin... Hyvä, Daniel! Pallo! Manu liike! Pallo on keltainen! Ja irrota nopea näsku, irrota! Rauarnis! Hoita vielä keltainen pallo! Ne on paitsio! Ei haittaa! Pelätä punainen! Paine, paine! Manu Otto! Hyvä leiri, ota vielä. Vielä vaan, vielä vaan. Tärkeä meni oikea laita. Mehikään oikein keskellä, kaksi oikein, vasen keskellä. Kaaro vasen pakki. Vielä on pelissä! Pelaa! Levelle, Levi! Ja lävitetään hei! Menee vaikeus pienessä! Siihen keskeen tulee hirveä sumppu nyt! Arvo Jantakas ottaa maalille! Iivari, katso sitä, ettei pääse karkuun, jos pallo jää! Oi, puoli lähellä! Vaihto! Ja heti valmiina, hei nupstos! Hyvä Vertti! Se musta eli keltainen!
Eino hakuja, Eino hakuja. Katso, missä matka se on. Kiitos. Paine, paine! Painetta! Yes, hyvä oli Luke. Kato Luke se antamaan. Täytyy tulla! Tuli, Luke, katso jo! Hei, palaine! Lukas! Lukas! Ante, tuu vaan! Nyt se ei mieti taas. Mieti, missä vastaajat on. Yes, bravo. Eetu hereillä! Lyhyt, vielä jo! Yes. Upea maali, pojat! Hei, nyt tota suoraan viivaisuutta, seinää kolmannelle, niin edelleen. Tiloja tehdään sillä. Samanlaista jatkuvaa. Neljä syöttöjä maali. Siinä ei mennyt niin kuin heitosta meni. 8 sekuntia. Joo. Aina vielä. Helpolla, helpolla, rauhassa, rauhassa. Ante, hae. Alas, alas. Ei pitää jaksaa tulla nyt alas keltainen. Pyydä sinne laitaa. Pysykää millä paikoilla vähän. Pysykää, pysy. Seitmeen ylemmäs. Täytyy mennä jo. Olli jaksaa vaan. Heti valmiina antaa se paine. Joo, mille rauha, mille rauha. Leveys. Vielä. Veikku hakuja. Veikku menee. Aksu, se on sun mies siinä ylempänä. Vielä vaan Levi. Vielä vaan, et päästä ohi. Levi palloo. Palloo, palloo, Levi. Vielä vaan Levi. Ja nyt Levi. Nyt Aaro saat puolustaja. Sen vaan Niilo. Ante työtä. Paine, paine hei nyt. Vielä vaan Eetu. Ja nyt Antte veskari eteen! Antte! Antte! Veskari eteen, muut lähtee rajalta ja päätä väliin nyt sitten! Ja heti valmiina keltainen, heti valmiina! Tulee jo! Paina Antte! Luke, mitä nyt paina? Matias alas, Topia vielä alas. Missä meidän toinen? Pallo Antte! Kuka meni? Jaksat Levi, jaksat Levi vielä, jaksat ja käpi omille. Levi levelle. Levelle, levelle, levelle. Sitten yhden Levi, sä oot ihan vapaa, lähde syliin. Ante työ! Hyvä! Duuni, duuni siihen! Lähikoinen! Vielä jaksat linja pois! Kiivari! Hyvä jätkät! Loppuun asti, loppuun asti! Nouse Jari! Maks heittää vaan, anna maks heittää. Ja liikkeeseen heitto! Ante pallo, pallo, pallo! Oikat jätkät heti! Vai Lukas, Arni, se on vielä kaukana, niin se on vielä tilaa. Vilho, hae paikka. Antte, tuu vaihtoon, me kärkeen. Heti ja Eino, pelatkaa eri paikoista. Kova prässi vaan siihen, hei sitten Aleksi heti. Hyvä hankkua, että Mantti oli kovin aikana. Pela, pelaa! Mukana! Ja nosta, nosta käpi vaan, nosta vaan, anna paine! Paine vaan! Vielä pallo! Just näin!
on nyt! Ja heti keltainen kääntyy, heti valmiina! Hei, annetaan se prässi nyt! Ville! Puolustaa Vertti! Vielä vaan, vielä vaan! Ja heti paine! Heti yksi paine, toinen tuki! Ja sinä aksu sun pallo. Ja omille. Etuon! Leivi on ihan vapaana. Huono! Ollaan pottu, saa vielä nopeammin! Heino! Ja puolustaa! Ja puolustaa! Palautuu! Heti paine! Pallo on vielä keltainen! Bravo. Ei jätetä kesken! Ja hei, tuki! Aika ujo! Varo sel... Pyydä Leevi! Levitä! Yes, hieno Leevi! Loppuasti paine! Kuvaa rohkeasti ulos! Ja sit jaksetaan alas, keltainen! Vielä tullaan, Aksu! Hyvä katko! Oikea laita, Aaro vasen laita, Iivari vasen keskikenttä, Niilo oikein keskikenttä, Beni kärkeen. Hyvä Tasku! Hei, jätkä, kuka siellä pakissa? Siellä on Seo ja Matta. Tasku! Sei, tuolla nopeasti, kävelte sisäpuolelle. Hyvä peittokäpi ja heti valmiina keltainen! Jääni ylemmäs, jääni ylemmäs! Nyt jos se voisi tulla ylhäällä, niin ei ole Hyvä ajatus, kundit! Hei, ei pudota! Hei, se on maalipotku! Anteeksi, vapori paitsi oikein. Aleksi, nosta ylös vaan! Anna paine! Paine! Käpi, nosta kans! Liike! Täällä vaan jäli kunnolla! Jotainen muoto kuntoon! Eetu, älä laske! Nosta vaan! Hei, missä sä oot? Missä pitää olla? Saat laidat! Kunnon! Hei! Loppuun asti! Kannattaa kolmea läpiöntä! Näin, jos on tilaa, niin antaa mennä. Ei, sä oot! Ja katso fiksu. Jani! Lähtö valmiina. Neljä katavaa se Leeviä. Lähellä. Vielä vaan! Vielä vaan, Eetu! Prässä vaan! Jees! Me ristan palot, kun kentän... Jali, Eetu, Laine, Kasvu ja Otto! Sitten nostaa! Aro, Vakka, Ville apuna! Aina vaan!
Ville! Te haluu tulla kärki. Ville! Pelattavaks Ville! Pelattavaks Ville! Keltainen sit ketä pidät? Miltä puolelta? Nyt joka jänttinen kiinni siellä hei, äsken ei ollut. Onko käsivarren pitää päässä? Kuka pitää Lennin? Paikkaa Ville. Hyvä Leo. Ei tuu ohi. Aaron, Beni, Iivari, Leo, Manu. Otto kärkeen, Laine vasen laita, Eetu vasen keskikenttä, Jali. Ja Kasku menee pakettiin. Palloon! Pressi, pressi nyt! Tiukka vaan! Juostaan alas! Täysillä alas! Pallo pois! Ja jätkät! Vielä palloa keltainen alas! Leevi paikka Ville! Ensin vaihtakaa Ville! Leveys! Kaila! Ota vaan! Kappuun asti! Hyvä peli poja! Kiitos! Ai helppo! Nyt keltainen rohkeasti sinne päätä väliin! Haksa ja takatolpa! Tehän jos työt yli! Ja heti kääntyy keltainen, heti nostetaan, hei! Ante kans valmiina! Saiksi valmiina! Ei jätetä sitä prässiä, heti tiukkaa prässiä! Pallo vaan! Ja sit taas valmiina, heti kääntyy, loppuun asti! Mene vaan kasvu!
Hiukkaa vaan. Se on tää se pelipallo. Hei, kenen mies Lenni? Antte, ei tarvi pitää, se on Daniel. Sun on tossa. Hakuja, lähetään. Sinne puu. Hyvä ja Käpi, mene, mene. Mene, mene. Maalille. Hei Max, maalille. Kaikki haluaa, mutta sä et ole ollut kertaakaan tässä turnauksessa vielä vaihdossa, niin nyt on sun vuoro olla vaihdossa. Vai et tuu? Voita takasärni, niin sitä voittaa! Hyvä yritys oli Otto! Hyvä Otto! Leve! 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 Joka tarjoo, Ville Lävi katsoo. Leveille. Vaihto, Aaro oikeeseen laittaa, niin Iivari keskelle, vasempaan Leo keskelle. Ja oikoon pojat peliin Leo. Lähellä vaan. Katsokaa pojat taakse. Kassu, katso taakse. Pyydä. Ei tarvii mennä ihan kiinni, mutta ehditte. Palloon, omille. Antte nopeammin palloa liikkeelle. Levi on hyvä. Vielä vaan Otto. Eva Levi. Levi vaan vielä. Hyvä Aleksi, just näin. Just näin, heti valmiina. Peli, pari minuuttia vielä pojat. Ihan vapaan. Sun on Taiva. Kaksi palloa, Antte, pitää katkoa. Pitää katkoa vielä. Täysillä pitää jaksaa sitten vielä! Sitten mennään täysillä ylöspäin! Juostaa, juostaa! Painetta sinne! Loppu asti! Sitten on kiire, kundit! Sitten on kiire! Vielä juostaa, Ville! Vielä juostaa! Jukkana pallo! Pallo! Vielä pallo! Sitten vielä vaan heikätetään! Ja sit taas muuta kuntoon, tsemppii vaan hei nyt loppuun asti. Levitä. Nosta. Hyvä. Nosta. Hei, paine koko ajan. Jaksat? Paine. Nyt tiedot, että ei muuta. Daniel Levy. Yes, on Lenni mukaan. Yes. Ketä pidä Peltanen, ketä pidä? Hei, käsivarran mitta! Kaikki ylös! Peltu kiinni sieltä! Luoksi Aleksi! Aleksi pallo vaan! Yes! Vielä vaan Jali! Bravo! Loistavaa! Siinä keskellä. Tuli hyvin pelätty joka tapauksessa, niin on loistava, hei, hyvä se. Kaksi maalia maalissa tänne syksyn pelannut. Olet hoitanut samaa puolustushommaa. Onko se ihan juopu? No niin, hyvä huutoa. Hyvä sit huutamo. Ei ole meidän tuomari viheltänyt.